Uhuhuhu! Halloweenin leffa videovinkki jaksossa minulla on kolme leffaa. Ensinnäkin David Cronenbergin uutuusfilmi Crimes of the Future. Speak No Evils. Ja tietysti Halloween Ends. Eli siis älä paina stoppia. Alright, hei, tervetuloa katsomaan videovinkkejä. Mä oon tohon alas pistänyt noi chapterit, mikäli sun laitteesta toi tukee, että sun ei tarvitse kaikkea katsoa, jos ei joku kiinnosta. Eli sä voit hyppiä siitä aikajanalta sitten niin kun, oikeaan filmiin, jos haluat niin tehdä. Mutta joo, aloitetaan siis David Cronenbergillä. Eli kävin tosiaan ihan ensi illassa katsomassa Niagarassa meillä täällä Tampereella tuonne uuden filmin Crimes of the Future, jonka on ohjannut David Cronenberg, ja se on ilmestynyt sitten vuonna 2022, eli kohtalaisen uutta, eikä kestänyt kauhean kauaa meidän tänne Suomeen kanssa saapua sitten. Itse asiassa joo, David Cronenberg on tehnyt aikaisemminkin elokuva, jonka nimi on Crimes of the Future, ja sehän löytyy tästä Videodrome-boksista, tästä vanhasta Arrow Video Videodrome Mika Saatana -boksista, niin kuin extra levulle. Ei löydy enää sitä 4K-boksista. Mutta tässä on tosiaan Transfer Stereo, From the Drain ja Crimes of the Future. Ja tää ei ole kyllä niin kuin mitenkään muuten kuin ehkä vähän idealtaa ja nimeltään samanlainen elokuva. Tässä on niin kuin semmonen äijä, joka on jossain instituutissa, ja siellä on potilaita, joka niin kuin kasvattaa, tauti saa ne kasvattaa uusia eliöitä, ja siellä on sellaista pseudofilosofista läppää ja niin kuin kummallisia äänitehosta, että siellä on jotain linnunlaulua on pistetty ääniraidalle, ja jotain tietokoneen huminaa on tällä, ja semmoista niin kuin, loput on semmoista niin kuin, teko, ikään kuin, niin kuin selittämistä, niin kuin päiväkirjan lukemista, niin kuin se on niin kuin sellainen, että mitä siellä on tapahtunut. Ja mä oon ihan iloinen siitä, että Cronenberg päätti sitten tämän jälkeen tehdä sitten vähän kaupallisempia filmejä kyllä ihan oikeasti. Tämä on kuriositeettina ehkä kiinnostavin kyllä tämä Crimes of the Future 70, vuodelta 1970 siis. Mutta joo, tämähän piti alun perin tulla jo 2000-luvun alussa, mutta ja tähän oli kiinnitetty Nicolas Cage. Se ei ollut saman niminen, mutta sama idea siinä taisi olla, mutta niin kuin, se meni jotenkin, se projekti jäihin ja tällainen. Cronenberg alkoi tekemään muita projekteja siinä sitten, mutta sitten Viggo Mortenseni tuossa alkoi puhua siitä tuossa vuosi takaperin, pari vuotta sitten jotain, että nyt olisi ehkä tulossa uutta Cronenbergin kanssa jotain vilmiä, ja siitähän sitten ei pahaa paskaa puhunut kyllä, vaan semmoinen filmihän sitten tuli. Joo, eli tässä toi Viggo Mortensen esittää semmoista äijää kuin Saul Tenseri, eli eletään tulevaisuudessa vuotta, mitä, 3500 jotain, ja siellä avaruusoliot on saapunut maahan, ja sitten ne on paritellut ihmisten kanssa sillä lailla, että niistä on muuttunut teletappeja. No ei, vaikka mä kusetin ihan paska. Ei, vaan eletään lähitulevaisuutta, ja siellä on jotain tämmöisiä uusia tauteja liikkeellä, mikä on niin kuin vienyt pois ihmisten kyvyn niin kuin tuntee kipua, ja myöskin niin kuin, siis jotkut ihmiset tuntuu olevan sillä, että ne kasvattaa niin kuin sitten uusia elimiä, ja tämä on hyvin tämmöinen dystooppinen tulevaisuus, eli siellä, kuten yleensä niin kuin David Cronenberg tällainen, niin se ei kuvaa ehkä kauhean yleisesti sitä, että tämä on hyvin henkilökeskeinen elokuva, että maailmaa näytetään sen verran vaan, mitä näiden henkilöiden silmistä voisi nähdä sitten, että hyvin epäselväksi jää, että minkälainen tämä yhteiskunta siinä on. Mutta enikäis, Saul Tenseri ja sitten hänen joku kumppaninsa sitten, ne on vähän niin kuin rakastavaisia, mutta vähän avoin suhde tai tämä. Hänen kumppanset Caprice sitten, jota esittää Lea Seydoux suoraan tuosta Bondista sitten, on päässyt tähän sitten näyttelemään, niin ne tekee semmoisia esityksiä sitten, että missä tämä sitten tatuoi näitä sisäelimiä ja niin kuin leikkaa niitä sitten live yleisön edessä ulos sitten tästä. Ja se on ilmeisesti kovinkin suosittua kansan hupia siinä, koska siellä on paljon tyyppiä katsomassa. Sitten ne päättää mennä semmoiseen, mikä se oli, elinklinikka joku. Mikä helvettä? National Organ Registry. Ne menee ilmoittautuu sinne, että joo, mulla kasvaa tämmösiä. Ja sitten se on vähän niin kuin semmoinen semijulkis tämä Saul Tenser. No, siis tässä filmissä on ehkä niin kuin joku kolme erilaista juonen pätkää kyllä tässä. Että niin kuin, miten, siis niin kuin, sanotaan näin, että mä halusin tykätä tästä paljon enemmän.
että se pääjuoni tässä on selvästi, meillä on tässä tämä Scott Speedmanin esittämä äijä, kenen pojan sen äiti on tappanut, koska se söi muovia se poika. Ja ilmeisesti tässä on meneillään tämmöinen uusi evoluution askel sitten, ja tämä Scott Speedman haluaisi kovasti sitten tätä julkisäijä, toi Saul Tenser, niin se sitten voisi tehdä niin kuin ruumiin avauksen tälle pojalle, koska se on ihan varma, että sieltä löytyy niin kuin maailmaa mullistavaa paskaa sen pojan sisuksista sitten, eli uusia sisäelimiä, tiedätkö, että uudenlainen ihminen tai jotain tämmöistä. Tämä on niin kuin se mun mielestä se pääjuoni tässä, ja siis niin kuin tietenkin mä toivoisin, että olisi enemmän keskittyisi siihen. Tässä on kaiken näköistä, just tämä organ rekisteri, ja sitten semmoinenkin, että Saul Tenser sitten työskenteleekin yhdelle undercover copille, että se on koko ajan työskentelee tässä. Sitten tässä on nämä, tiedätkö, biomekaanisten syöttötuolien ja sänkyjen korjaajamuijat, jotka onkin sitten osoittautuukin vähän hämäräperäisiksi. Mä koitan selittää tämän niin, ettei tämä kauheasti spoila. Mutta niin kuin, ehkä pointti on se, että niin kuin, tässä ei ole mitään kauhean niin kuin, tiedätkö, kiinteitä juonikuvioa, mitä spoilata. Tämä on kaiken näköistä. Tämä on aika pitkälti sellaista maailman rakentamista, vaikka mä sanon, että ei tämä kuvaa kauheasti ulkomaailmaa, mutta siis semmoista niin kuin, se niin kuin oudon maailman rakentamista näiden henkilöiden silmin, niin kuin sitä mä ehkä tässä yritän sanoa. Ja siis tässä nyt on vähän tämmöinen syndrooma, mikä mun mielestä niin kuin Existenssillä on, ja Cronenbergin toisella hittifilminä Naked Lunchissa on. Eli joskus mä luin jostain, joku sano, oli hyvin sanonut, että jos sulla on niin kuin outo maailma, missä on outoja hahmoja, ja outo tarina, niin tää on tosi vaikea hallita sillä, että se ei niin kuin ole sillä, jätä kauhean kylmäs, koska sä et saa mistään niin kuin kiinni tällä niin kuin katsojana. Mutta että sulla voi olla kaksi näistä elementeistä. Ja mun mielestä nimenomaan Cronenberg on parhaimmillaan silloin, kun sijoittaa oudon tarinan ja oudon hahmon niin kuin tavalliseen maailmaan. Esimerkiksi Videodromessa. Siis se ei sijoitu mihinkään, tiedätkö tulevaisuuteen johonkin, missä niin kuin ihmiset pukeutuu johonkin satanan niin kuin alienin nahkaa tai mitään semmoista, niin semmoinen tuli nyt heti mieleen. Tai sitten Crash, niin kuin helvetin oudot hahmot oudossa tarinassa, mutta tämäkin on niin kuin oikeassa maailmassa. Ja tietysti Cronenbergin, niin kuin, tiedätkö, ehkä se kaupallisin elokuva The Fly, mikä on suurin menestys varmaan vieläkin, niin että niin kuin, siis siinä ei ole edes outoja hahmoja, että se on vaan ehkä niin kuin outo tarina. Mutta niin kuin ymmärrätte pointin, että siis nämä menee just tämä Existence ja Naked Land, niin kuin nämä on vähän sitä Cronenbergin osastoa, niin kuin, mikä menee liian oudoksi, että niin kuin ei jaksa niin kuin, oikein ole mitään sellaista kiinnekohtaa tuossa. Ja mulla oli tosi paljon ongelmaa tämän kanssa kyllä, että niin kuin, siellä oli hyvät näyttelijät, se oli ihan hyvin tehty. Okei, oli siellä pari tyhmää CGI-tehostetta, niin kiinnitin huomioon kyllä. Mutta siis tämä ei ole muuten mikään väkivaltaelokuva, eikä mun mielestä edes kauhuelokuva, vaikka semmoiselta tätä on markkinoitu. Tämä on ehkä outo skifi-tarina, groteskilla, niin kuin groteskein maustein. Eli tässä on tosiaan kohtaus, missä Viggolla on vetoketju mahassa ja sitten toi Leia Seudeux ilmeisesti avaa sen ja sitten alkaa ilmeisesti lutkuttamaan näitä sisäelimiä sitten. Vähän niin kuin blowjob, mutta gutjob, olisiko se sitten sille. Ja sitten toinen kohtaus, missä niin kuin, tiedätkö, ne panee siinä on se semmoinen super hyper biomekaaninen leikkauslaite, niin ne alkaa panee sen päällä ja sitten se, samalla kun se leikkelee niitä, niin mä en niinku ymmärrä, kuka niinku sais mitään kiksejä tommosesta, ja miksi joku menis kattoon tämmöstä niinku leikkausruumiin avausta, en mä tiedä, mutta se nyt on, tää on se Cronenbergin juttu, ja siis mä oon tosi iloinen siitä, että Cronenberg on tehnyt taas niinku cronenbergilaisen filmin, mutta, eli ei oo mikään rikosfilmi, eikä mikään Cosmopolis, eikä niin. Mutta tämä on ehkä vähän liian Cronenbergi. Tai siis sanotaan, että tämä on Cronenbergi niin hyvässä kuin pahassa kyllä. Että niin kuin näin. Mä en tiedä. Siis, ei, siis kyllä tämä vaan auttamatta jätti kylmäksi. Vaikka tässä siinä niin kuin oli Howard Shoren musiikki oli tässä ja näin. Ja huomaa, että ei varmaan mikään ihan pienellä budjetillakaan tehty. Siis oliko tämä vissiin 29 miljoonaa näin.
Mutta tota, kuitenkin, kaikesta huolimatta, niin en mä kyllä voi kauheasti suositella. Mutta siis tää on varmasti semmonen, mikä jakaa mielipiteet kyllä. Mä oon lukenut monta positiivista arvostelua siinä. Että siis, jos sun mielestä niin kun, esimerkiksi Naked Lunch on vitu hyvä, niin sä aivan varmasti tykkää tästä. Mutta tota no, niin, ei, kokeile. Ja siis, kyllä siis näin kummallista elokuvaa kyllä ilman muuta kannattaa tukea. Mutta meikäläiseltä, niin mä annan nyt 2,5 tähteen vaan, että ei. Ei lähtenyt meikä poikalle kyllä, että valitaan herra Cronenbergkin, mutta meni, se oli mulle a bit too much, meni. Ja sitten seuraavaksi myös Niagaran kankaalta nähty elokuva, tanskalainen elokuva Speak No Evil vuodelta 2022, jonka on ohjannut semmoinen äijä kuin Christian Dafdrubin ja pääosissa on Morte Burian, Sitzel Siem Koch, Fedja von Huet. Ja Karina Smulders, nämä ovat täysin tuntemattomia ihmisiä minulle, mutta ei se mitään, hei, elokuva oli jo varsin mahtava. Mä kattelin Raulin arvostelua tästä ja kuulin myös Niagaran Tomilta, että on kyllä tiukka filmi, mutta Raulin arvostelua en kattonut, kun se sanoi, että nyt jos et halua spoilereita, niin lopeta se. Ja määhän tota no, niin lopetin sitten ja ihan hyvä varmaan niin, koska mä oon ihan samaa mieltä kuin Rauli siitä, että tota, tää elokuva on varmasti paras silloin, kun sä et tiedä yhtään mitään etukäteen, että mitä tässä tapahtuu, että mihin tää menee näin. En mä tarkoita sitä, että tää on mikään monimutkainen juoni, vaan tää on hyvinkin simppeli tarina. Mutta mä vähän avaan sitä kuitenkin ja pyrin välttämään näitä kuuluisia spoilereita. Eli tässä on semmoinen pariskunta, Björn ja Louise, jotka on sitten lomalla Italiassa. Tämmönen, joku tämmönen niin kuin pakettimatka, tiiäksä, missä ollaan jossain semmoisessa huvilassa yhdessä, vietetään aikaa ja syödään ja juodaan sitten iltasi ja sitten päivällä saa käydä siellä lähikylässä. Tällä hyvin tyypillinen tämmönen matka, mitä näitä järjestää. En minä tiedä, mutta niin kuin kuitenkin. Ja siellä he törmää sitten toiseen pariskuntaan sitten, että jotka ovat tota, sitten Patrick ja Karen, ja he ovat Hollannista. Heillä on pieni poika, jolla ei ole kieltä, ja sitten tota, näillä siis ensimmäisellä on sitten myös pieni tyttö, sitten 10-vuotias vai mikä se on sitten. Ja siellä sitten hengaavat, tutustuvat tällä ja kovin sydämelliseltä vaikuttaa tämä hollantilainen pariskunta. Ja siellä sitten, että vois sitten tota nähdä joskus myöhemminkin. Ja kuinka ollakaan yllättäen heille tulee kirje sitten tälle Tanskaan, tulee Hollannista Björnille ja Louisille kirje, että hei, haluatteko tulla kylään viikonlopuksi, että pääsette autolla tästä, että tässä on mitä 5 tunnin ajomatka tai jotain tämmöistä. Ja mä sanon sitten, no perhana sentään, mennään. Sitten ne menee ja sitten tässä vaiheessa kannattaa tota noin, niin lopettaa tämä juonen selittäminen, että tota noin, niin mihin se johtaa kyllä. Mutta siis sanotaan näitä hyvin tämmöinen, mä en ole ihan kyllä, mä en muista, että mä olisin ikinä juuri tämän tyylistä elokuvaa nähnyt. Että siis kyllä tämä varmaan on ihan sellainen, niin kuin voisi sanoa, että tämä on kauhuelokuva, mutta ei ehkä kuitenkaan. Siis tämä on niin kummallista se kuulostaa, mutta se semmoinen niin kuin, tiedätkö, myötähäpeä kauhuelokuva. Jotenkin siis, mulla tuli monta kertaa siis sillä, sosiaalinen kauhuelokuva. Mulla tuli monta kertaa siinä, kun mä mietin, että kun siinä oli, että ei vittu tois niin ihan vitun noloa, kun olisi tollaan. Että siinä näiden niin kuin perheiden eri, niiden niin kuin käytöstavat on ihan eri kulttuurista ja tällä. Niin kuin tuntuu tosi erikoiselta, että nämä on erikoinen pariskunta. Vaikka ne on tosi mukavia päältä, siis tämä hollantilaiset. Sitten se alkaa paljastua sellaisia kummallisia piirteitä. Koko ajan ruuvi kiristyy sitten ja koko ajan ruuvi kiristyy vielä enemmän. Ei oikein tiedä, että mihin tämä menee, mutta voi pojat, se loppuratkaisu on kyllä sitten semmoinen, että oksat pois omenapiirakasta, siinä mennään. Oikein, se oli kyllä kova. Ja tässähän tuli justiin pari päivää, tuli uutinen, luin, että tota, oli elokuva tarkasta. Mä olin nostanut tän elokuvan ikärajan. Ei tavatonta, mutta harvinaista kyllä. Katsojapalautteen perusteella oli nostettu K16 ikärajaa, K18, ja se epäilemättä tämän loppuratkaisun takia kyllä. Ja kyllä täytyy sanoa, että se on vähän semmoinen, että oi, kovaa tavaraa kyllä joo.
En mä kyllä näe mitään syytä, minkä takia alle 18-vuotiaan pitäisi olla katsomassa, koska mä veikkaan, että semmoinen nuori vesseli, joka menee katsoa Speak No Evil, että ui, tämä on joku tämmöinen kummitusfilmi tai joku tämmöinen slasherifilmi, niin mä veikkaan, että se tulee enimmäkseen olen pitkästynyt, että mä en usko, että se vielä ehkä ymmärtää tämmöisiä niin kuin näitä hienoja nyansseja, kuinka tässä on nämä rakennettu. Ja siis kaikki näyttelijät on ihan älyttömän autenttisen ja tosi realistisen tuntunen elokuva, ja siis mä tykkään sitä, kuinka onnistuneesti tässä se, niin kuin se painostavuus rakennetaan. Sitten se laukaistaan välillä silleen, että niin kuin, miksi te olette noin epäkohti? Me ollaan oltu niin kuin, vaan pelkästään hyviä, että niin kuin, miksi te loukkaatte niin kuin tällä? Ja sitten se niin kuin, taas liennytetään ja sitten taas alkaa tämmöinen kiristäminen siinä. Niin kuin. Ja siis kyllä tämä kaikki, mitä se niin kuin, tämä rakentaa tämä leffa, niin siis kyllä kun se loppu tulee, niin tämä on niin, kuin, niin hyvin rakennettu ja sitten niin, kuin niin semmoinen, niin kuin, mä en sano, onko tämä nyt niin kuin sellainen kauhean niin kuin iloinen payoffi, mutta kuitenkin aika, siis lunastaa kyllä kaikki lupaukset ihan varmasti, mitä tämä on siihen mennessä rakentanut kyllä tämä leffa kyllä. Tämä on jotenkin, niin kuin, siis tuntuu, tämä on ehkä niin kuin, tuntuu kommentaarilta tällainen niin kuin tämmöistä nykyaikaista keskustelukulttuuria, yleensäkin tämmöistä somekulttuuria, tämmöistä loukkaantumisen kulttuuria, niin tämä tuntuu vähän niin kuin tämmöistä kritisoivaan tätä, että esimerkiksi se nimikin antaa ymmärtää, että Speak No Evil, ja sitten periaatteessa niin kuin tämä ehkä tarinan opetus on se, että niin kuin, nykyään me olemme liian kohteliaita toisille, mutta että se on niin kuin kamalinta, mitä voi tapahtua, on se, että niin kuin, tiedätkö, sä loukkaat jonkun tunteita. Että tämä elokuva ehkä vähän niin kuin, kenties jopa parodioi sitä, että niin kuin, kuinka niin kuin varotaan nykyään, että ei mitään saa niin kuin loukata ketään. Että. Ja sitten tässä niin kuin avainkohdassa, niin mun mielestä se oli hyvä repliikki, kun tämä kysyy, että tämä toinen henkilö niin kysyy, että miksi te teette näin, niin se vastaa vaan tylysti, koska te annatte. Koska te annatte meidän tehdä tämä. Ja siis niinku just tämä niinku, on hyvinkin niinku vertauskuvallista kyllä niinku se, että tämmöiseen niinku nykyajan meininkiin, että ei voida puolustautua, koska se olisi epäkohteliasta tai loukkaavaa. Niin. Ja sitten nyt suuri spoilerivaroitus, että hyppää minuutti tai jotain eteenpäin tässä, mutta täytyy ehkä tämä vielä adressata tämä, että lopussa siis kivitetään tyyppejä ja se oli ehkä vertauskuvallinen sitten Raamatun säkeise. Minä en ole lukenut Raamattua, mutta kuitenkin googlasin sen verran, että mikä niinku kivityksen niinku symboliikka on, niin se on siinä jossain Mooseksen kirjassa 3:20, jotain tämmöistä. 3:20, niin siinä on pätkä, missä sanotaan, että kivitettäköön se, joka lapsensa Molokin kitaan pistää, niin sehän on aika osuvasti tämä sitten kyllä, sekin niin kuin vertauskuva tähän loppuun siihen, ja spoileri loppuu siihen kyllä. Siis aivan mahtava elokuva, täysin niin kuin yllätti ällikällä kyllä tämä, että niin kuin, ei ehkä semmoinen elokuva, minkä mä heti haluaisin uudestaan nähdä, mutta varmasti joskus tulee katsottua uudestaan. Menkää ihmeessä katsoa, että tämmöinen pieni elokuva saa tukea ja siis tämmöinen vähän erilainen elokuva kyllä ja tanskalainen elokuva, pohjoismaisen elokuva. Ja kyllä siis pitää vaan ihmetellä, että minkähän takia Suomessa ei tämän tyylisiä elokuvaa, vaan yksinkertaisesti onnistuta tekemään. Niin en voisi kuvitellakaan, että Suomessa niin kukaan rohkenisi tehdä tämän tyylistä elokuvaa kyllä. Minä annan täällä 4 tähteä, helpot 4 tähteä, ehkä jopa vähän enemmänkin tekisi mieli antaa, mutta annetaan nyt toistaiseksi vielä vaan niin 4 tähteä, mutta katsotaan sitten seuraavan kerralla, irtoako enemmän, mutta suosittelen lämpöisesti. Ja se on sitten 3:ntena elokuvana on uutuuselokuva Halloween Ends vuodelta 2022 ja ohjaus on jälleen David Gordon Green, eli tässähän on tää uuden Halloween-trilogian niin kuin tämmönen niin sanottu päätösosa, että siis tää on se, mikä nimoo sitten nämä kaksi edellistä elokuvaa sitten pitäisi nivoa yhteen, ja määhän tein viime vuonna, niin tein mun Halloween-kalenterissa, tein arvostelut molemmista, että pistän linkkiä tuohon alas sitten, että voitte ne virkistää muistia ne sitten katsomalla nekin sitten. Itse asiassa munkin piti virkistää muistia sitten, koska en ole näitä elokuvia sen koommin nähnyt. Olen nähnyt nämä kaikki vain yhden kerran ja siihen on kyllä mun mielestä syynsä. Tää elokuva tosiaan jatkaa. Se on
Ilmeisesti niin kun, no, vuosi on 2022 ja on kulunut sitten mitä 4 vuotta siitä, kun Mike Myers viimeksi terrorisoi kaupunkia Haddonfieldia. Mä kävin tämän elokuvissa tosiaan eilen katsomassa. En tehnyt siellä muistiinpanoa, mutta jos mä nyt oikein rupean ajattelemaan, niin siis yrittääkö tämä elokuva nyt unohtaa myös sen trilogian niin kuin keskimmäisenkin osan tai jotain semmoista? Mutta any case, ensimmäinen Halloween, siis Carpenteri Halloweeni tässä, niin tämä on vähän niin kuin jatkoa sitten tämä trilogia suoraan siinä, niin kuin mä oon sanonutkin siinä, ja Laurie Strode on tullut tämmöinen vitumainen badass, ja on valmistautunut sitten nämä 40 vuotta sitten Michael Myersin kohtaamiseen. Mutta tämä elokuva ei kerro sitten kuitenkaan alkukohtauksessa Michael Myersista, vaan meillä tulee uusi hahmo tähän. Se on semmoinen jäbä kuin Corey Cunningham, jota näyttelee semmoinen äijä kuin Rohan Campbell. Eli se on lapsen likkana siinä sitten Halloween yönä 2019. Ja sitten hassujen tapahtumien kautta sitten, en tiedä kuinka hassua se nyt on, mutta niin kun, se johtaa traagisiin seurauksiin sitten, mutta ainakin mä vähän hörähtelin elokuvateatterissa. Ja tämä johtaa siihen, että tämä Ronaldo on sitten, sitä on tullut semmoinen vähän niin kuin kylän hylkiö sitten, vähän samaan tapaan kuin Laurie Strode on ollut, koska nämä ihmiset vähän niin kuin karttaa näitä, kun ne on niin outoja, kun ne on, no Rohan, ei kun toi, tämä Corey on aiheuttanut sitten lapsen kuoleman ja sitten tietysti Laurie Strode, mikä on varmaan höpissä Michael Myersista iät ja ajat tällä ja näin. No, sitten ollaankin tässä ajassa ja käykin ilmi niin, että tämä Rohan joutuu sitten bullujen kiusaamaksi ja sitten sattumalta, niin Michael Myers on ollut ilmeisesti kaikki nämä vuodet sitten piilossa sitten semmoitteessa sadevesiviemärissä ja vie sen sitten tämän pyörtyneenä tämän Corinin vie sinne luolaan ja sitten ilmeisesti jotenkin pystyy telepaattisesti katsomaan häntä silmiin ja pystyy sieltä lukemaan, että tämäkin mies on Halloweenin aikaan sitten tappanut, joten ilmeisesti tästä syystä sitten Michael Myers antaa hänen elää ja siitä sitten käynnistyy tämmöinen muutos tässä nuoressa miehissä, että hän alkaa sitten tekemään murhatöitä ja saa avuksensa sitten Michael Myersin sitten näihin veritöihin. Ja sitten tässä on myös juonikuviana on myös se, että Laurie Strode koittaa niin kuin sitten tälle tyttären tyttärelle, mikä jäi henkiin siitä edellisestä Halloweenista, koittaa sitten vähän niin kuin saada hänelle seuraa ja sitten jotenkin päättelee siinä alussa, että Corysta olisi hyvä kumppani hänelle ja siihen tulee tämmönen vähän tämmönen romanssi. Ja sitähän puidaan sitten tässä, kyllä. Että vittu saatana, tääkö oli nyt se paras päätösosa, paras juonikuvio, mitä ne keksi tähän tämmösen trilogian päätökseen. Niin kun, siis vittu, mä en voi käsittää tätä. Tää kertoo, ensimmäinen tunti kertoo vittu kaikesta muusta kuin Michael Myersista. Ja siis se on niin kun, mun mielestä aika big fucking deal, koska niinku siis mikään näistä Halloween 1, Halloween 2018, Halloween Kills 2021 ja 2022, kaikissa on niin kuin, tiedätkö, isolla julisteena tämä Michael Myers. Mutta musta tuntuu, että mikään näistä ei oikein kerro sitten tästä Michael Myersista. Ja vielä kaikista vähiten tämä viimeinen, niin kuin, siis jumalauta. Miten veittusa voi olla niin, että ne on niin kuin tehnyt sitä build-upia siihen, että Laurie Strodesta tulee tämmöinen badass niin kuin muija, joka kicks ass niin kuin vanhoina päivinä ja on tiedätkö, opetellut sissitaktiikkaa ja kaikkea niin kuin hankkinut aseita niin, että se on valmis tähän Michael Myers. Ja mun mielestä tämä koko ajan tämä yksi ensimmäinen trilogia Halloween ja sitten Halloween Kills, nämä koko ajan buildaa tätä suurta niin kuin, tiedätkö, showdownia tässä, niin kuin, että eeppinen taistelu, missä nämä lopulta sitten selvitään, että kuka on kuka. Niin sitä bildataan, mutta siis tässäkin elokuvassa Laurie Strode on ihan erilainen hahmo. Se on niin kuin, se niin kuin selittää, se kertojan ääni tässä, siis se, kun se itse puhuu, että hän lakkasi vihaamasta ja oppi antaa anteeksi ja sitten on niin kuin rauhoittunut ja tällään. Se on semmoinen ihan erilainen hahmo kuin noissa aikaisemmissa, että niin kuin ja sitten tässä on niinku selkeästi tämä päähahmo on tämä justiin tämä Corey, tai ainakin yksi päähahmoista. Ja siis tämä ei ole kauhean kiinnostava. Anteeksi nyt, vittu, tämä ei ole mun mielestä millään tasolla. Siis jos tämä olisi ei Halloween elokuva, tämä tuntuisi jotain Netflix originalsilta. Niin kuin, että siis okei, tämä niinku ehkä osuu näihin kaikkiin biitteihin, mitä sen pitääkin osua, mutta niinku, tämä ei vaan ole kauhean kiinnostava.
Vittu, mä en ymmärrä, mitä ne on miettinyt tässä, niin kun, mutta tämmönen se nyt vaan on kyllä. Et, vittu, siis, joo, okei, sanotaan nyt hyvät puolet tässä, niin koitetaan nyt löytää hyvää tästä. Niin mun mielestä siinä oli muutama kuitenkin päräyttävä tappokohtaus. Mun suosikki ehkä oli, kun tää tämmönen Radio DJ, mikä muuten by the way, ilmeisesti tekee pelkästään ohjelmaa Michael Myersista ja niin kuin puhuu paskaa Laurie Strodesta, niin kun se tapetaan, se oli hyvä tappokohtaus. Ja muutama ihan ok tappokohtaus tässä oli, mutta jos vertaa vaikka kakkoseen, missä oli oikein 300 suurta joukkotappelun murhakohtausta, se tappoi palomiehet, se oli tosi päräyttävä kohtaus kakkosessa tällä, niin tässä ei ole mitään, mikä olisi semmoinen mieleenpainuva kyllä. Ja ykkösessä oli se pitkä kameraajo, mitä mä kehuin videossa. Tässä ei ole mitään semmoista. Tässä on niinku, tää on selvästi menty tosi nopeasti tuotantoon kyllä. En tiedä, mikä se on ollut se aikataulu, mutta kuitenkin tuntuu siltä, että tää tarina ei todellakaan ole loppuun asti mietitty. Ja siitä tehty käsikirjoitus, niin tuntuu siltä, että tää on aivan viimeistelemätön. Tässä on niin paskaa dialogia, ja vittu, yleensä mä annan niin kuin anteeksi tämmöisessä elokuvassa paskan dialogin, mutta tässä ei, siis se koko ajan oli tällä niin latteita, köyhää, kliseistä, paska dialogia oli tässä. Ja siis juonen käänteet, kaikki on niin kuin, siis mä en tajua, miten ne on niin kuin ajatellut, että tää on niin kuin hyvä tapa. Mutta se kieli mun mielestä siitä, että okei, ne on saattanut jopa kuvata sen irrallisen tuntoisen alkukohtauksen, ennen kuin niillä ei ollut koko niin kuin juoni mietittynä siinä. Niin kuin, voisiko se olla sillä että okei, tää on niin kuin se, mistä se lähtee, ja sitten yritetään keksiä tähän ympärille jotain sitten. Niin kuin, joo. Selvästi on ollut kyllä niin kuin nyt on pudotettu pallo. Ja niin kuin sanottu, niin tässä, vittu, mä näin sen eilen, niin mun on vaikea edes muistaa siitä, että niinku mikä siinä on niinku siistejä juttu. Kyllä siinä lopussa on sitten tää niinku välien selvittely sitten Laurie Strode vastaan Michael Myers. Se tuntuu, että se on vähän niinku semmoinen afterthought. Ja mistä lähtien Michael Myers on tarvinnut jonkun niinku, teksää, niinku apurin siihen, että en mä tajua. Mä en muista kertaakaan, että se olisi niinku tehnyt yhteistyötä kenenkään toisen kanssa, kyllä. Joo. Siis, vittu, se niinku okei, mun mielestä se ensimmäinen Halloweeni tästä trilogiasta oli aika kädenlämpöinen, sellainen joo, 2 tähteä. Ja sitten se seuraava oli, siinä oli mun mielestä semmoista niin kuin kunnon balls to the walls -meininkiä, vaikka se oli liian pitkä, tunti 45, niin silti se oli kuitenkin, siinä oli paljon viihdyttäviä juttuja, vaikka siinä olikin se päälle liimattu poliittinen konteksti. Mutta niin oli tässäkin kyllä. Tässä vähän niin kuin ehkä tarinassa haettu sitä, että joo, missä kaikissa asuu Michael Myers, että jokainen Haddonfieldiläinen voi ehkä olla se Michael Myers, että siis turhia tämmöisiä juonenpätkiä, esimerkiksi joku Spuke sanoo, että hei, I'm Michael Myers. Miksi se sanoo niin? Miksi se sanoo, että se on I'm Michael Myers, kun se ei selvästi ei ole Michael Myers? Ja jotenkin tämä transitoista korista niin kuin ressukasta murhaajaksi, niin mä en oikein... Tämä ei ole niin kuin kauhean uskottava kyllä tässä. Ja se ei ole kauhean uskottavaa, että niin kuin, jos Michael Myers on piileskellyt siellä sadeviisen kaivossa niin kuin kaikki 4 vuotta, niin kuin, eikö... Voisi kuvitella, että joku FBI olisi niin kuin soitettu, hirveä manhunt, ja se olisi kyllä löydetty. Mutta annetaan nyt sen verran, että pidetään sillä, että Michael Myers saattaa olla tämmöinen pahan manifestoitumia, mikä sitten niin kuin ilmestyy aina silloin, kun sitä itse huvittaa. Ja Haddonfieldissä muuten tämä elokuva kuvaa nämä kylän asukkaat. Kaikki on kyllä vitumoisia mulkoja ja douchebaggeja kyllä. Että siinä on kyllä sinänsä, että niin kuin on varsinkin se yksaikainen high school mulkku, se nuori jätkä, niin se oli kyllä semmoinen, joka ansaitti. Ja se radio DJ ansaitti kuolla, ja sitten mitä kaikkea muita siinä oli, niin kaikki on kyllä tosi ikäviä ihmisiä siellä. Ja niin muuten itse asiassa jokainen hahmo tässä on kanssa niin kuin semmoinen ei kauhean sympaattinen hahmo kyllä, että niin kuin, ei mun niin kuin kiinnosta niin kuin mitenkään ruutata ketään näistä kyllä. Ei. Täysin turha elokuva, täysin unohdettava elokuva, ja mun mielestä niin kuin kevyesti tämän Halloween-trilogian viimeinen osa, ja mä todella toivon, että Michael Myers nyt pysyy, on viimeistään pistetty sinne multiin sitten, että en tiedä, tästä tämän tarina ei nyt ainakaan varmasti jatko sitä, mutta eiköhän parin vuoden päästä taas tule joku uusi Halloween-ribuutti kyllä. Mä todella toivoisin, että se uusi ribuutti olisi niin kuin jatko-olossa sen Halloween 3:lle, että niin kuin Halloween-tarina, niin kuin, mikä on mun mielestä edelleen siisti idea, että se olisi aina niin kuin uusi
tiedätkö, niin kuin joku tämmöinen kauhutarina näin. Että eiköhän tämä Michael Myersin tarina on nyt niin kuin pikkuhiljaa jo käsitelty sitten niin kuin ainakin mun mielestä. Niin kuin mä en tiedä, siis en voi suositella missään olosuhteissa. Ainoastaan niille, jotka niin on tämmöisiä, pitää nähdä kaikki Halloween-elokuvat, niin kai se sitten pitää katsoa. Että voi ainakin sanoa, että se on katsoa, mutta en tiedä. Kevyesti siis näistä kolmesta elokuvasta nyt, mitä mä oon tässä videossa puhunut, niin vilpittömästi voin suositella Speak No Evilia. Ja no katso itse siis sitä Cronenbergin Crimes of the Future, niin ehkä sä tykkäät enemmän kuin mä tästä. Mutta niin kun, tätä en kyllä voi suositella ja siis niin kun, ainoastaan Die Hard Michael Myers -fanille niin on tässä tämä elokuva, mutta niin kun, en mä kyllä usko, että niin kun, kovin moni tätä nyt minään klassikkona kyllä pitää. Että, näin. Mutta kerro ihmeessä, niin kun, onko sä tykännyt tästä, niin kun, mikä sun mielipide oli, koska tämä on vaan mun mielipide. Koita se ymmärtää ja niin kun, älä nyt, että ei mitään henkilökohtaista ketään kohtaa kyllä. Että näin mä vaan ajattelin tämän hommaan sitten. Pistä kommentteja, pistä tykkää ja tosiaan sitten palataan taas sitten videovinkkien pariin sitten niin kuin sitten seuraavalla viikolla. Kiitoksia todella paljon, että jaksoit katsoa ja hei, take care ja katso joku hyvä Halloween-elokuva sitten siellä kotisohvalta tai missä ikinä oletkaan. Minä toivotan hyvää päivänjatkoa ja moro!